Seppo, ehditkö hetkeksi? Se ei nyt ihan niin mennyt, tai ollenkaan niin mennyt, kun suunniteltiin. Mitäs siinä tapahtui? Joo, kun tietäis, niin se olisi mennyt. Että kyllä mä vein niin kovasti kuin ikinä pystyn, mutta ei vaan sattu tekniikka kohdalle. Valmistautuminen meni kuitenkin niin kuin piti ilmeisesti. Aivan hyvin, ei siinä ollut mitään ongelmia. Taisi olla Celestyltä voittoheitto tuo, mitä tuolla radan sivulla pääsitte katselemaan. No aivan varmasti. Minkälaiset olivat omat tunnot, kun näki, että kaveri veti 90 ja itse jäi alle 80? No ei se mitään, että kyllä mullakin sen verran sitä latinkia niissä kahdessa ensimmäisessä oli, että jos kahalle olisi sattunut, niin nekin olisi mennyt sinne 8-5-7. Näin tällä kertaa. Näin tällä kertaa, mutta tästä vielä jatketaan. Älä ihan vielä mene. Näytät kuitenkin aika leppoisalla mielellä olevan, mutta pahasti ei hampaankolo jäänyt. No ei, se on näköjään tällä vanhemmalla iällä, niin joka toinen vuosi menee perseelle. No, mutta se tarkoittaa siis sitä, että ensi vuonna Atlantassa menee taas hyvin. Toivottavasti.